Mitä? No kuvaan, kun sä haet sen tuolta. Mä voisin napata. No tulee. Tarkos tulee sieltä, joo. Oikein. Ei katos, kun mä kuvaan monta pätkää, niin sä saa sit editoida ne. Ja sit teet tämmösen hienon valmennuksen. Tästä rakastaa yli kaiken puhelimia. Eli mä kävin. Ja kaikki mahdollista. Ei se ole ollut aika pitkään ilmeisesti, mutta se oli joku. Kyllä mäkin voin editoida näitä pätkiä, jos sä haluat, Anna. Pidän siitä. Joo. Se on vähän sellainen, että se oppii semmoisen tekemään, niin se lähtee sitten kyllä pitäisi niin Joo. aikaisessa vaiheessa aavistaa. Joo. Niin. Repe kuule, mennään me kohtaan mennään. Joo, mutta mä viimeksi sitä huomasin, että mä jossain kohtaa vaan on liikaa äänessä siinä. Joo, en mä oo kiinnittänyt. Kokkeita, kokkeita. Anna antaa aika paljon kokkeita. Hyvä juttu. Missä siellä pysyit? Ei sulla mitään hätää siellä ole. Niin voi olla joo, mutta ei se kun sä tolleen istut. Kiitos kun katsoit ja nähdään ensi videossa. Moi moi!